Tänään vaihdetaan Opeliin akku ja 1 kappaletta lamppuja. No niin, heippa taas ja niin kuin tuossa sanoin, niin tänään vaihdetaan lamppu ja niin sitten akku vielä, että molemmat on tulleet ikään kuin elinkaarissa päähän. Akku jo oli viime talvena semmonen, että se olisi pitänyt jo vaihtaa, vaan kitkuteltiin vielä kevät, vaan lamppua pitää alkaa kyllä heti vaihtamaan, että alkaa olla no pimeys. Tämä semmonen, että niin kannattaa jo, lyhyethän siinä palannut on niin kuin yleensä aina. Mutta aletaanpa hommiin. Mutta niin, vähän polvi alle. Semmoista asiaa, niin voi vaikka kommenttia heittää sieltä, että kun tässähän on H7. Ja niin mulle on ainakin sanottu sillä lailla, että H7, heti meni likaiseksi. Niin H7 pallaa helposti silleen, että jos niinku konepeltiä lyöpi kovasti kiinni. Tai sitten, että jos kun käynnistää auton, niin valot ei saisi olla silloin päällä, että se antaa jonkun jännitepiikin sinne. Että onko siinä niinku, onko se totta? Mä oon niinku koitanut tehdä kyllä silleen, tai no, minä oon tällä aika vähän kyllä ajanut, kun mulla on tuo oma auto, tuo toinen auto. No, oma ja oma, omiahan nämä on periaatteessa molemmat kuitenkin, niin mut minun käsittääkseni kaikki, ketkä tällä autolla ajaa, niin on tehnyt niin, mutta siitä huolimatta tämä kyllä polttaa aika paljon. Tuossa Saabissa, vaikkakin ne on periaatteessa Opelilta molemmat, niin tai minun ymmärtääkseni on siitäkin joku, joka tietää, niin voisi heittää kommenttia. Niin siinä sitä ongelmaa ei silleen ole, ainakaan niin paljon mitä tässä, että tähän saa kyllä vaihtaa. Nyt mä vaihdan tämän vasemmanpuoleisen, kun ei mulla kahta ole. Kannattaa yleensä kyllä, tai minä ainakin suosittelisin sitä, että vaihtaa aina molemmat. Kuitenkin se kohta toinen paukahtaa. Sitten nämä nykyautot. No en mä tiedä, onko tämä nykyauto, kun tämä on 08, mutta minulle nykyauto, niin miksi tää pitää olla niinku, miksi nämä on niin kauhean vaikeita? Täälläkin on tämmönen, siis pieni luukku täällä. Näin. Joka sitten, tää muuten olla meisselimillä aukasta. Mut kuitenkin se on siis niin pieni, että siis tämmönen kätilön käsihän sinne menee, mut sitten kun on ihan oikea miehen käsi, niin mä haluan nähdä, kun joku rapei tätä niin kun alkaa tuolla semmonen isokätinen mies tekemään, niin se saattaa ihan oikeasti muutama kirosanakin sanoa, koska tää on aika pieni tää luukku. Niin mitähän ne insinöörit on niinku oikein ajatellut tässä, kun on tässä suunnitellut, että onko se niinku tahallaan tehnyt vai onko tää niinku japanilaisen tekemä, kun eihän näistä tiedä nykyautoistakaan, missä ne tehdään. Että ennen ne tiesi. Lada tuli Neuvostoliitosta, Saab ja Volvo tuli Ruotsista, Mersut ja Pemarit ja nämä tuli Saksasta. Eihän niistä nyt tiedä missä ne on. Niin kuin sanoo, niin toki Saab, niin sitä voisi äkkiä kuvitella, että se on ruotsalainen, mutta no ei se oo. No kyllähän se Ruotsissa tehty on minun käsittääkseni, vaan siinä on Opelin kone. Ei sinällään, se on ihan hyvä kone. Tai siis tosi kestäväkin kone. Ja sitten siinä on alustaakin, siinä on Opelia. Sisusta siinä on ihan Saabia. Tämmöstä on. Noniin, tämä menee ihan höpinäksi. Muista, että miten tämä edes lähti pois tästä. Tuolla on se, mihin pitäisi päästä käsiksi. Siinä on vielä toi suoja, kuminen suoja. Mut siis toi on aivan siis käsittämätöntä sontaa. No, minä alan kahvella sitä. Miksi se noin helposti lähti pois? No se pitäisi ihan noin lähteä.
Lähtekö tämä noin helposti? Ei kai. Tässä vielä. Ei jumala, se lähti. No, pistetäänpä. Oi vittu. Tuli. Mikä se on nuija? Ja. No. Saa nähdä mitä tästä tulee. Kannattaa kun uutta laittaa, niin olla aina jotkut suojahanskat, että tähän ei kannattaisi avokäsi laittaa niinku käsiä ollenkaan. Tai sormia. Se ei oikein rasvaa kärsis laittaa. Voi hyvä isä nähkeen, kun se taisi olla 2 kättä ja Black & Decker. Se ihmeitä aikaa saa. Mihin se tulee kiinni? Ahaa. Ja se tuli. Niin kunnolla. Miten minä tämän nyt oikein saatu? No niinhän siinä kävi, että sitä pitää lähteä nyt sitten pajalle. Elikkä sitä lamppuahan sitä koitettiin vaihtaa ja jos minä nyt jotain saa aikaiseksi, niin minä saan tämmöisen, että minä saan tämmöisen osan pois siitä. Mä lähten sitä umpiosta kokonaan irti. Mä koitan sitä ottaa sitä pistoketta pois sitä lampun päästä. Niin se loppui sitten siihen se lampunvaihto, mutta pitää lähteä pajalle. Niin, siellä on nosturit ja kaikki pelit ja pensselit, ne on mukavammat asennot työskennellä. Kyllähän tämä sinne takaisin saadaan, ettei nyt tarvitse koko umpia alkaa ottaa pois. Se on tämmöistä, eikä se akuvaihtokaan onnistunut. Ja no siinä kävi sitten silleen, että siitä kiinnikkeestä, niin siitä oli tietenkin mennyt kierteet sitten siitä ruuvista, että sekin pitää nyt lähteä sitten. Sielläkin on taas niitä koneita, niin saapi sen poikki sitten se. Mulla kun ei sinne suvi minkäänlainen valtakunnan kulmahelmakone mulla, niin semmosia pienempiä juttuja on. Se silleen meni ihan putkeen kyllä kaikki, mutta kaikesta selvitty. Vähän mennäs välillä tympästä, mutta ei siinä mitään. Matka jatkuu. Noniin, kahtokkeehan nyt. Nyt siinä on valot. Valot toiminnassa ja uusi akku hankuukin todennäköisesti. No, katsotaan tekeekö sillä mitään, todennäköisesti ei. Ja jos tässä videossa olisi hajut mukana, niin tää tuotusti semmonen ihan hentoinen öljyn katku olisi. Joo, Opelille tyypillistä. Vähän vuotaa tuolta. No, venttiilikopat kiinni, se pitää se uusla. Joo, sehän oli semmonen lepposa loppujen lopuksi vaihtaa tuo, että sisälokari pätkä pois siitä ja kun se on semmonen liitetty 2 kappaleena tuo ja sittenhän sinne pääsi jo käsiksi ja lyötiin se. Pikkusen saatiin niitä muttereita löysytettyä, minkä alla se tavallaan se kehikko on ja niin sittenhän se sinne mennä lupsahti ja niin kiinni, laitettiin vaan mutterit kiinni ja tai ruuvit, miksi ne haluaa sanoa. Ja nyt se taas toimii. Mut kieltämättä ei se nyt, voisi ne olla vähän toisaaltakin. Toisaalta jotkut Opeli, ei Opeli, kun Toyotan mallit on semmoiset, että pitää jo
sun yli keula kohta ottaa pois, että sinne lamput pystyy vaihtamaan. Tämä on helppo. Siinä mielessä. Joo, ei mitään. Ottakaahan tilatkaa kanavaa, jos haluatte nähdä muitakin epäonnistumisia, niin koitetaan niitä tehdä ja otellaan, mitä tämä syksy tuo tullessaan. Nähdäänhän taas. Moikka!